Moi! Sä oot Studiometsän kanavalla. Mun nimi on Erika Lind, mä oon ammattivalokuvaaja ja valmentaja. Ja mun missio on tehdä tästä maailmasta rakkaudellisempi ja se tulee sitä kautta, että sinä ja minä hyväksytään itsemme sellaisena kuin me ollaan. Ja tänään mä tulin puhumaan siitä aiheesta. Mitä se tarkoittaa, että me hyväksytään itsemme ja että me osoitetaan myötätuntoa itseämme kohtaan? Meillä on sosiaalisessa mediassa ja mediassa ylipäänsä on ollut jo jonkun aikaa myös tää tämmönen buumi itsensä hyväksymisestä. Ja se itsensä hyväksyminen on yleensä semmoinen fyysinen, se on body positivity, kehopositiivisuusjuttuja ja self-love, tällaisia asioita, jotka on todella positiivisia, mutta mun mielestä ne on sen verran pinnallisia, että ne ei vie meitä siihen asian todelliseen ytimeen. Ja mä tiedän, että me ei ehkä haluta edes mennä sinne asian ytimeen, ja sen takia kaikki media hyppii siinä pinnalla. Pinnalla on paljon helpompi olla, se on kevyttä, mutta millä tavalla me ollaan hyväksytty itsemme, jos me ei suosteta katsoa niitä asioita meissä, mitkä on me kaikista paskimpia? Meissä jokaisessa on varjopuoli, varjopuolia monikossa. Meissä kaikissa on ne puolet, mistä me ei pidetä. Ja mä en puhu nyt siitä, että on selluliittia reisissä tai on lättäiset hiukset tai mitä ikinä. Mä puhun siitä, että minkälaisia ihmisiä me ollaan täällä sisällä. Mä puhun siitä, että millä tavalla me kohdellaan muita ihmisiä. Miten me puhutaan, miten me käyttäydytään. Miten me puhutaan itsellemme. Kaikkia tällaisia asioita. Ja meillä kaikilla on ne jotkut pimeimmät puolet, ne pimeimmät varjot, joita me hävetään. Se on yleensä jonkunlainen käyttäytyminen suhteessa johonkin. Ja nämä puolet meidän sisällä, joita me ei suostuta katsomaan, on yleensä niitä, mitkä aiheuttaa jotain negatiivista tässä pinnalla. Ne manifestoituu eri tavoin fyysisesti. Ja mä oon puhunut siitä itsensä hyväksymisestä, itsensä rakastamisesta monta vuotta. Se on ollut mun yrityksen se miksi, miksi mä teen mitä mä teen. Mä oon halunnut, että ihmiset hyväksyis itsensä semmosena kuin ne on sen takia, koska mä uskon, että se on lähtöpiste sille, että maailmassa ihmiset voi paremmin, parisuhteet kestää, ihmissuhteet ylipäänsä on paljon rohkeampia ja aidompia ja syvempiä, iloisempia, koska meillä ei ole niin paljon sitä tarvetta tuoda jotain ensinnäkin itseämme jollain tavalla esille tai jotenkin negatiivisesti käyttäytyä tässä maailmassa, koska meillä ei ole tarvetta todistaa mitään. Ja mä uskon, että se todistamisen tarve tulee siitä, että meitä ahdistaa ne asiat meissä, mitkä on niitä ikävämpiä puolia, ja me ei haluta katsoa niitä. Ja sit kun me ei katsota niitä, se on vähän sama kuin tunneskaala. Jos on ääripäät tunteet, niin kuin ääretön ilo ja ääretön suru ja viha ja kaikki nämä, niin jos me yritetään peittää niitä negatiivisia tunteita, me ei haluta tuntea niitä negatiivisia tunteita, niin se ei toimi silleen, että jos tuossa on neutraali olotila, että sä vedät tuosta negatiiviset puolelta suoraan siihen neutraaliin, että tunnen pelkästään neutraalista positiiviseen tunteet. Ei se toimi silleen. Se jana menee näin. Mitä enemmän sä välttelet niitä negatiivisia asioita, sitä enemmän sä et pysty kokemaan niitä positiivisia asioita. Se on sama juttu tässä. Jos me yritetään välttää näkemästä niitä idioottimaisia juttuja, mitä me tehdään, niitä varjopuolia, niitä tosi pimeitä varjoja, sitä enemmän me ei nähdä niitä meidän suurimpia valopilkkuja. Me ei suostuta katsoa niitä, koska me tuomitaan itsemme koko ajan niistä ikävistä asioista. Ja meistä tulee tasapaksuja harmaita, koska me ei uskalleta elää. Se, että me ei katsota niitä varjopuolia, niin tarkoittaa sitä, että me ei uskalleta elää. Ja tämä tuli mulle hirveän konkreettisesti suoraan päin pläsiä viime vuoden aikana. Mä oon joutunut kohtaamaan ihan älyttömästi mun varjopuolia ja kohtaamaan niitä sillä tavalla, että mä en pakene. Mun tapa aikaisemmin siinä, miten mä oon toiminut mun varjopuolten kanssa, on se, että kun se varjopuoli tulee esille, ja sit kun se tunnepuoli siitä on laantunut, niin mä dissaan itteeni siitä, mä rankasen itteeni siitä, mä mollaan itteeni siitä, ja by the way, mä en ikinä unohda sitä. Ja sit se jatkuu se sykli silleen, että mä koen jotenkin, että koska mä oon ollut niin paska, niin mä oon ansainnut sen kohtelun, miten mä kohtelen itseäni.
Ja sit by the way, jos siihen liittyy muita ihmisiä, niin sitten mä oon ansainnut myös niitten ihmisten paskan kohtelun. Koska, hei, varjopuoli. Ai että, tough luck, Erika. Sä oot ollut noin paskaa. Ethän sä mitään hyvää ansaitse. Miten ihminen elää silleen? Sit tullaan, ja me ollaan taas siinä saakelin keskellä, keskiharmaassa, missä ei ole mitään. Mikä on se tasapaksu elämistä? Haastehan siinä itsensä hyväksymisessä ja siinä myötätunnon osoittamisessa itseä kohtaan on se, että se ei ole kerralla tehty. Se ei ole semmoinen, että Erika, mä hiffaan ton sun pointin, nyt mä hyväksyn itseni, mä hyväksyn ne varjopuolet ja nyt maagisesti kaikki on ok. Eihän se toimi silleen, koska ne varjopuolet tulee olemaan olemassa meissä. Me voidaan jollain tasolla lähteä muokkaamaan niitä, mutta ne on meidän varjopuolia. Ja ehkä jos me päästään tietyistä varjopuolista pois, ehkä me saadaan jotenkin laimennettua niitä, niin sitten voi tulla uusia varjopuolia. Niin se hyväksyminen tarkoittaa sitä, että sä kestät sen todellisuuden, että sussa on virheitä ja sä teet virheitä. Siitä on kyse. Ja se hyväksyminen pitää tehdä koko elämän ajan. Sä tuut tekemään virheitä sun koko elämän ajan. Ja se pitää vaan hyväksyä. Ja se on ollut mulle ihan älyttömän vaikeeta. Mulla on tosi vaikeeta ollut hyväksyä, että mä teen virheitä. Joko mä teen virheitä ihan konkreettisesti mun elämässä, tai sit mun ajatuksissa, mun odotuksissa, missä tahansa. Että mä oon ollut väärässä. Se on ollut tosi vaikea hyväksyä. Mun virhemarginaali on ollut sellainen... Olisiko joku tollanen? Ei varmaan oikeastaan semmoinenkaan. Se on ollut tällainen, sitä ei ollut olemassakaan. Sitten mä tein kerran silleen, että mä mietin, että okei, että mulla on paperi tässä. Mä mietin semmoista matematiikan vihkoa. Te, jotka olette liian nuoria, te ette tiedä. No en mä tiedä, kai teillä nyt matematiikan vihkot on vieläkin. Mä toivon, että teillä on. No anyway, matematiikan vihkot, missä on ne semmoiset ruudut. Ja sitten siellä on marginaali siellä oikealla puolella tai molemmissa sivuissa. Niin mä kuvittelin sitä marginaalia siellä. Ja sitten mä vedin siihen niinku suoraan keskelle sivua. 50%. Erika, sulla on vapaus tehdä 50% virheitä. 100% elämisestä mä voin tehdä puolet virheitä. Se on avannut ihan toisenlaisen näkemyksen maailmasta ja itsestäni ja siitä hyväksymisestä. Ja mä joku aika sitten löysin sellaisen lapun, kun mä olin kirjoittanut vuosi sitten maaliskuussa jotain mun yrityksestä ja siitä itsensä hyväksymisestä ja bla bla bla. Ja mua alkoi naurattaa, koska mä tajusin yhtäkkiä, että hitsi, mä en ole tajunnut silloin yhtään mitään siitä itsensä hyväksymisestä. Teoriassa joo. Teoriassa mä luulen, että me kaikki tiedetään, mistä on kyse. Mutta käytännössä sille, että sä sisäistät sen asian, se on ihan toinen juttu. Ja mä oon käynyt nyt niin syvällä mun pimeissä puolissa, syvällä mudissa. Sellaista rämpinyt sellaisessa suossa, että mä en ole voinut mitään muuta kuin kohdata ne mun ikävät puolet. Ja se on edelleen prosessi. Niin kuin mä sanoin, se on elämänmittainen prosessi. Mutta se vapaus ja se ymmärrys, mikä mulle on auennut sitä kautta, on korvaamaton. Koska kaikki, mitä sä teet, rajoittuu silloin, kun sä et hyväksy niitä sun varjopuolia. Silloin, kun sä piilottelet niitä ja pidät niitä siellä synkässä, ettei kukaan vaan vahingossakaan näe niitä. Mutta meillä kaikilla on ne. Ja se on se jotenkin se... Ehkä suurin asia, mitä meidän kannattaisi muistaa, me ei olla yksin. Meillä kaikilla on ehkä erilaisia varjopuolia, mutta meillä kaikilla on niitä. Ei ole maailmassa yhtäkään ihmistä, joka ei tuntisi häpeää jostain sen toiminnasta, jostain siinä olevassa ikävästä puolesta. On ihmisiä, jotka ei katso niitä yhtä paljon, eikä keskity niihin yhtä paljon kuin eräät. Mutta joka tapauksessa kaikilla meillä on niitä. Ja... Sen hyväksyminen vapauttaa. Ja sitä mä toivoisin sullekin. Ja mä toivon sitä itselleni vielä suuremmassa määrin. Tarkoitan niin suuremmassa määrin kuin sinulle, mutta suuremmassa määrin kuin mitä mä nyt vielä osaan. Mutta mä haluaisin tulla tästä puhua, koska mun mielestä on tärkeä asia. Ja tosiaan mun yritykseni, mun oikeastaan elämisen arvo ja missio. Jos sulla on jotain kysyttävää tuosta aiheesta tai keskusteltavaa, niin musta olisi aivan ihanaa, jos sä kirjoittaisit mulle. Sä voit laittaa kommentin tähän alas, tai sit sä voit kirjoittaa mulle sähköpostia. Mutta joka tapauksessa tykkää, jos tykkäsit videosta. Jos et, niin voit laittaa myös alapeukun. Ja laita kommenttia, jos herää jotain ajatuksia.
Ja muista tilata kanava, niin sä saat aina ilmoituksen uusista videoista. Mutta nyt mä toivotan sulle todella rohkeeta itsensä hyväksymisen päivää. Moi!